Hei, tervehdys sinulle. Tänään haluan muistuttaa, mitä Vanhassa testamentissa Aamos profetoi siellä Aamoksen kirjassa luvussa 8, jakeissa 11-12. Hän puhuu siellä tulevista ajoista. Katso, päivät tulevat, sanoo Herra, Herra, jolloin minä lähetän maahan nälän. En leivän nälkää, enkä veden janoa, vaan Herran sanojen kuulemisen nälän. Silloin ihmiset hoippuvat merestä mereen, harhailevat pohjoisesta itään, etsien Herran sanaa, mutta eivät löydä. Tänään minun rukoukseni on, että Herra antaa sinulle nyt leivän nälän, ja tarkoitan nyt Jumalan sanan nälkää. Minä rukoilen sitä sen takia sinulle nyt, ettei se tulisi sitten liian myöhään. Minä rukoilen, että sinä innostut sydämessäsi tutustumaan Raamattuun, Jumalan sanaan, mitä Jumala on itsestään Raamatussa kertonut, minkälaisia lupauksia siellä on sinulle, mitä siellä kerrotaan Jeesuksesta ja apostoleista, minkälainen tulisi olla tämän päivän seurakunta. Siellä kerrotaan niin paljon upeita asioita tuossa Raamatussa, että minä totisesti toivon, että sinussa herää aivan valtava sanan nälkä. Herran elävän leivän nälkä. Minä itse olen innostunut Raamatun lukemisesta aivan mahdottomasti. Mie luen sitä aina silloin, kun minulla on siihen melkeinpä mahdollisuus. Kun olen kotona aamuisin, niin silloin luen sitä aina aamuisin kahvikupin ääressä. Ja mietiskelen ja pohdiskelen Jumalan kanssa yhdessä eri sananpaikkoja, niin Vanhasta testamentista kuin Uudesta testamentistakin. Ja koska Jumala on antanut meille maailman parhaan opettajan, eli oman pyhän henkensä opettajaksi avaamaan sitä Jumalan sanaa, niin kun häneltä pyytää apua, niin se vaan alkaa sitten Raamatun kertomukset ja asiat aukenemaan ihan eri tavalla. Joten ota vastaan nyt tämä mun rukoukseni ja avaa sydämesi sille mahdollisuudelle, että Herra todella vaikuttaa sinussa valtavan Jumalan sanan nälän. Mukavaa päivää sinulle. Ole siunattu. Hei hei.